sitten mä ajattelin, että mä jotenkin sitten vielä heikommille jäille voisin astella tässä, että esittää semmoisen aika uuden biisin, joka, ja ehdottomasti mä haluan sen täällä sen takia soittaa teille, koska se syntyi Tampereella viikko sitten. Se syntyi YO-talolla Soundcheckissa. Timo Kämäräinen, kitarataiteilijahahmo, sillä oli semmoinen slide-putki kädessä. Ja siitä se ajatus sitten lähti sen kanssa vemputti menemään. Ja mä sitten innostuin siitä ja lähdin soittamaan semmoista sointukiertoa. Mä laitoin kännykän sanalukoneelle sen päälle muistiin ja nimesin sen kappaleen. Mä annoin semmoisen nimen kuin Rakastaja. Ja sitten tiistain ja keskiviikon välisenä yönä mä kirjoitin sille tekstin siitä pohjalta. Siitä tuli lopulta Rakastajat-niminen kappale. Ja se menee, jos muistan, nyt pitää olla armollinen. Rakastajat rakastaa.